tallentaa. Okei. Miikka, ole hyvä. Yes. Kiitos. Mä oon kipuillut tosi paljon tämän luennon rakenteen kanssa siinä mielessä, että me ollaan tosi vakavassa murroskohdassa, mitä tulee näihin algoritmeihin, ja on täysin mahdollista, että mä aiheutan itselleni jonkun hyvin vakavan miinan tulevaisuuteen sanomalla jotain vähän höpsää ehkä, niin mä oon tässä nyt ehkä päätynyt tämmöiseen filosofisempaan tulkintakulmaan siitä, että en lähde nyt yrittää miettiä ihmisten kanssa, että mitä taide on, mutta että ensin haluaisin tavallaan mahdollistaa, että luodaan yhteiset pelisäännöt sille, että mistä kun puhun tekoälytaiteesta, niin mistä puhun, kun puhun omasta perspektiivistäni siitä. Niin ihan ensimmäisenä argumenttina luonnollisestikaan on täysin mahdotonta, että tekoälyalgoritmi pystyisi tuottamaan taidetta. Mun mielestä se on joka tapauksessa mun identiteettini jatkumo, kaikki mitä mä tuotan niin itseilmaisullisesti. Ja riippumatta siitä, miten mä kuratoin jonkun datasetin, joka sylkkää 60 kuvaa sekunnissa, niin se, vaikka mä pystyn luomaan sen rakenteen siihen ympärille, niin on täysin debatable, että se tulkitsee mun outputiksi vai sen algoritmin, ja sen myötä on tosi tarkka siitä, miten paljon generoin kuvia, miten paljon otan niitä ulos, ja miten jälkiprosessoin kautta, miten ensin pohjustan sen projektin itselleni ja koodille, ennen kuin alan edes tuottaa sillä mitään. Ja siitä ehkä sitten hypätään sen enempiä hyppimättä uteliaisuuteen, joka alkanut 2017 julkistettiin silloin biisi ihan niin kuin virallisesti tekoälyn alla tehtynä, ja se pohjaa täysin siihen, että Google julkisti ensimmäistä kertaa niin kuin versio 1.0 semmoisesta algoritmista, mitä pystyy ajamaan yksityishenkilönä kotona. Ja mä oon ollut tietokoneiden kanssa tekemisissä ehkä noin vuodesta 1993, ja on tullut tehtyä kaikennäköisiä ratkaisuja, sosiaalisen median alustoja ja kaikennäköisiä 2000-luvun taitteessa jo ensimmäisiä demoja. Niin siihen nojaten sitten, kun löysin näitä työkaluja, niin lähdin niitä sitten hyödyntämään. Ja ensimmäinen temppu on tehty ihan 2012 vuoden halvalla Asuksen läppärillä, eli näytän tuon Hamartianin exportin tuossa noin kohtapuoliin. Ja miten mä lähestyin sit sitä, en tiedä onko tuttu termi hamartia kuuntelijoille, mun vanha puolisona Orna keksi tämän nimen, ja lainaan nyt ihan suoraan lainausta sanakirjasta. Eli hamartia on kirjallisuudessa erityisesti antiikin tragedioissa esiintyvä kohtalokas erehdys tai luonteen piirre, joka johtaa päähenkilön perikatoon. Ja kun mä olen ensimmäistä kertaa lähtenyt tutkimaan tekoälyä, niin luonnollisesti se on ollut samankaltainen konseptuaalisesti kuin esimerkiksi vaikka hissi on ollut joskus aikoinaan, että väkisinhän se tulee jollain lailla murtaa niitä työskentelyn malleja. Ja sen takia on sitten päätynyt ensimmäistä kertaa, kun lähdin tutkimaan, niin hamartiani on niin taiteellisesti siinä ajatellaan koneälyn psykoosia. Eli samaan aikaan, kun mä oon tutkinut näitä, niin me ollaan oltu juuri perustamisvaiheessa tämmöiseen Rare-media, nuorisomedia, joka toimii sosiaalisessa mediassa, ja tosi paljon tehtiin töitä nuorten mielenterveyden kanssa ja saavutettavuuden kanssa, niin se oli tosi helppo reitti itselle sitten niistä niin tosimaailman teemoista sit siihen tämmöiseen hassuttelevaan ajatukseen siitä, että no eikö sillä tietokoneellakin sitten joskus ne rajattuu vastaan, ja sääliksi käy vanhaa läppäriä, mä otin siitä kyllä kaiken mahdollisen irti mitä siitä sitten pystyi kaivamaan. Ja mä lähestyin sitä sen kantilta, että no mistä se sitten se tietokone muodostuu, ja sen tietokoneen pohja on sitten tietysti silikoni ja niin kuin meidän emolevyt, ja mä näin sitten hirmuisen vaivan siinä, että mä hankin käsiini mikroskooppikuvat kaikista mahdollisista emolevyistä ja prosessoreista, mitä on ollut olemassa. No ei tietysti ihan kaikkea, mutta tuosta 80-luvun puolivälistä siihen hetkeen 2017, kun mä tuotin tätä, ja se koosti sen mun pohjadatasetin.
Ja sitten mä lähdin hakemaan siitä mun tietokoneesta sitä, että missä se raja tulee vastaan, että miten pitkälle se pystyy prosessoimaan räjähtämättä ihan täysin. Kone on päässyt ansaitusti sit eläkkeelle, se vähän niin kuin ehkä hajosi sit lopulta tähän. Ja mä voisin tuosta pyöräyttää nyt ihan ensimmäisenä, että miltä tuo näyttää tuo Hamartiani videona, niin mä koitan tuosta kaivaa, että päästääkö. Ja haluaa jostain syystä, että mä lataisin jonkun paketin, niin mäpä nappaan tuosta. Saisinko mä mun koko työpöytäni? Kyllä. Oletan, että näkyy, näin ainakin itse. Ja täällä olisi meidän Hamartiani teoksena, eli on 12-sekuntinen klippi ja tavallaan se lähtee tyhjästä ja se lähtee rakentamaan vähän niin kuin ajattelulleen muotoa, jonka jälkeen se hidastuu, jonka jälkeen se hajoaa. Eli se päätyy tavallaan semmoiseen tietynlaiseen koneälyn psykoosiin. Eli se tuleva datavirta on liian suuri, jotta me pystyttäisiin prosessoimaan mitään järkevää. Ja tavallaan meiltä loppuu muisti kesken, joka johtaa sitten tavallaan korruptoitumiseen, joka johtaa siihen, että tuo algoritmi hajoaa ihan täysin sen takia, että ei niinkään, että siinä algoritmissa olisi koodillisesti mitään vikaa, vaan sen takia, että se laitteisto, millä sitä pyöritetään, ei ole riittävä kaikkeen siihen datan määrään, minkä kanssa me ollaan tekemisissä. Ja tämä on ihan suora peili niin kuin tässä teoksessa mulle siitä, että miten niin kuin meidän ympäristö, jossa me eletään ihmisinä, on kehittynyt niin nopeasti. Muistan ehkä olleeni, mä opiskelin Kauppiksessa joskus 2004, 2006, ja mä oon silloin lukenut jonkun artikkelin siitä, miten puhutaan New Yorkista, suurkaupungin läpi kävely vastaa koko niin kun kävelet suurkaupungin läpi, niin se datamäärä, mikä sun aivoja kohtaa, vastaa sitä datamäärää, mitä 100 vuotta sitten elänyt ihminen kokee koko elämänsä aikana. Jolloin on luonnollisesti täysin mahdotonta ajatella, että nyt kun me ollaan menty pidemmälle ja pidemmälle ja pidemmälle tämän datavirran kanssa, että me ihmiset pystyttäisiin käsittelemään tämä kaikki. Ja tämä oli oikeastaan tämä on myös niin kuin mulle itselleni mun omien mielenterveydellisten ongelmien kanssa toimimista, että mä yritän ehkä kertoa ja hahmottaa itselleni sekä sit muille siitä, miten vakavan tilanteen ääressä me ollaan, kun me annetaan täysin rajoittamattomasti pelkästään voittoa tavoittelevien teknologiayhtiöiden niin kuin määrittää, että minkälaisessa mediakulttuurissa me tiettyyn pisteeseen asti eletään. Samaan aikaan lähestyin sitten niin kuin ehkä vähän lempeämpien teemojen kautta näitä niin kuin tätä uteliaisuutta. Ja tästä on tavallaan sisällöllisesti hirveän ontto. Tässä ei ole oikeastaan yhtään mitään. Mä annan tämän nyt vaan tähän näin esimerkinomaisesti ihan vaan siksi, että 2017 samaan algoritmiin nojaten, mitä käytin Hamartianissa, niin olen myös tutkinut tämmöisiä niin kuin muunlaisia, ehkä niin kuin enemmän teknologisia. Tässä oli tosi vahvasti taustalla internet ja mitä tavallaan me sieltä sitten löydetään. Tästä on useita erilaisia versioita luonnollisesti. Ja mitäs tämä nyt kaatui tuohon? No, sanonko tuo. Tuolla on samaan algoritmiin nojaten sitten vielä yksittäisiä kuvageneraatioita. Tämä on itse asiassa, jos haluatte hassuttaa itseäni, tämä on vessapaperirulla, mistä on lähtenyt liikenteeseen, lähtenyt etsimään sille orgaanisia muotoja ihan puhtaasti koodin kautta kirjoittaen, että mihin tavallaan tämmöinen uusi mediumi voi pystyä, kun saadaan tämmöisiä työkaluja käsiin. Ja mä pysäytän tuon mun jaon, palautan naamani tänne kuvaan. Ja mä oon tästä Hamartianista jonkun verran puhunut, se on käynyt muutaman kerran esillä, se on käynyt muutamassa näyttelyssä, siihen on muutamia erilaisia presentaatiotapoja, miten mä koen, että se on miellyttävä ja mielenkiintoinen, että toi kaksulotteinen pinta
ja video. Toki se on tehty siihen mediumiin, mutta että mun lähtökohtainen tavoite oli aina se, että jos sitä presentoidaan jossain julkisesti, niin se on kuvataiteellinen teos, jossa pienellä videotykillä heijastetaan rintakuvaan ihmisen päähän toi kaksulotteinen, ja se on se silta sitten, millä mä yritän saada sen katsojan ymmärtämään sen, että tässä on niin kuitenkin kyse ihan ihmisestä, mutta tässä on myös kyse siitä koneesta, ja koska me ollaan menossa suuntaan, mihin me ollaan menossa, niin tavallaan me ei voida kumittaa sitä pois, että tämä digitaalinen materiaali, jota me kulutetaan, voi aiheuttaa meille myös vakavia terveydellisiä ja mielenterveydellisiä ongelmia sen datamäärän ja virran ja kontrolloimattomuuden takia. Mä en ole oikeastaan kokenut tarpeelliseksi jatkaa tämän kyseisen teoksen kehittämistä niinkään. Mä nautin äärettömän paljon visuaalisena estetiikkana tuosta kyseisestä algoritmista GAN. En viitti yrittää lausua sitä, koska siitä ei saa oikein mitään koppia, mutta jos haluatte katsoa, niin voitte löytää esimerkkejä siitä, että se on ihan niin kuin ensimmäisiä tavallaan meille tavallisille ottajille, tallaajille käsiin saapuneita niin kuin algoritmin malleja, joilla voidaan generoida kuvia, ja tästä sitten tavallaan ollaan kehitetty eteenpäin, päädytty sitten lopulta diffuusioon, ja sitten diffuusion kautta on syntynyt sitten Midjourneet ja Stable Diffusiot, ja kaikki nämä modernit LLM:t ja krokit, ja mitä käytetään, niin ne pohjaa ihan diffuusio-algoritmiin, ja yksinkertaisaksi niin se on ihan vain purskahdusnoisea, niin kuin mustavalkoista noisea, mitä lähetetään, ja siitä sitten niin lähdetään rakentamaan sitä sisältöä. Mä kokisin, jos meillä on yleisössä ihmisiä, joilla on halua esittää kysymyksiä tai halua haastaa tai halua käydä jonkunnäköistä keskustelua, jos se on mahdollista tässä meidän formaatissa, niin tässä olisi nyt tosi hyvä hetki mun mielestä semmoiselle, että jos on kyssäreitä, niin nostakaa kättä ylös tosi mielelläni. Haluaisin käydä tasavertaista keskustelua myös tämän aiheen tiimoilta, koska mä olen tosi huolissani siitä, että jopa me taiteilijat lähestytään tätä tosi kompleksia kysymystä semmoisesta tekoäly ei voi olla taidetta perspektiivistä, joka on sinänsä myös ihan totta, mutta se jää tosi ontoksi ja orvoksi argumenttina siinä mielessä, että mä oon ihan esimerkiksi henkilökohtaisesti tuossa 2021-2022 ihan täysin lopettanut kaiken julkisen niin kuin esiintymisen tai teosten julkaisun sen takia, että se keskustelukulttuuri on typistynyt niin huonoksi. Ja sitten tavallaan, jos mä käyn tätä keskustelua ihmisten kanssa, niin sitten mun tarvii joka kerta selittää koko tämän niin kuin ajatusketjupohja, miten tähän liittyy vahvoja teemoja, vahvoja tavallaan semmoista, niin kuin mä tuon paljon itseäni sinne koodiin, mä tuon paljon itseäni siihen lopputuotokseen, niin se tuntuu osittain ehkä jopa näin taiteilijan näkökulmasta niin aika loukkaavalta välillä tulla hirveän tuomituksi siitä, että tavallaan, että jos mun pitää kaukaa sitä katsoa, niin musta tuntuu, että kun se keskustelu typistyy tämmöiseksi, niin se typistyy niin, että jos mä näytän jonkun kuvan, niin ihmiset lähtökohtaisesti olettaa, että se on peräisin jostain tämmöisestä tyyliin, vaikka Midjourneysta. Että mä oon vaan mennyt johonkin ja kirjoittanut jonkun tekstinpätkän ja nyt mä presentoin sitten, että katsokaa mitä mä olen tehnyt. Kun luonnollisesti tämä on valtavan suuri alue, minkä sisällä on sekä se ääripää siitä, että ei tehdä mitään ja varastetaan muiden ihmisten IP:tä ja sitten on tavallaan semmoinen ihan täysin rakennan nollasta omiin datasetteihin nojaten, mihin katsotaan tuossa sitten on tauon jälkeen vähän enemmän, että mitä on tullut nyt sitten viime aikoina tehtyä. Ja sitten myös tavallaan se keskustelu siitä luonnonvaroista ja datakeskuksista ja tämmöisistä, niin se kiteytyy suoraan myös just siihen negatiiviseen kommentointiin, että henkilökohtaisesti esimerkiksi tällä hetkellä, missä mulla on palvelin, se sijaitsee Tampereella fyysisessä rakennuksessa, joka on hiilinegatiivinen, ja kaikki laitteisto on ostettu muuta käyttöä varten,
ja sitten sen laitteiston downtimeilla mä lasken siellä sitten tekoälyllisiä niin kuin siis kaiken näköisiä testejä ja sisällöllisiä juttuja ja teoksia, mitä ne nyt sitten ikinä onkaan. Niin sitten tavallaan tämä ekologinen puoli myös osana tätä keskustelua, niin se tyypistyy myös semmoiseksi, että hei, että ei saa käyttää tekoälyä, koska vesi loppuu. No se on ihan äärettömän tarpeellinen keskustelun aihe, mutta kun se alkaa vasta se keskustelu tekoälytaiteen kohdalla siitä. Ja totta kai meillä on maailma täynnä opportunisteja, jotka haluaa nopean voiton itselleen siitä, että käyttää ja saa tosi korkealaatuisiakin lopputuotteita, jotka menee läpi kuin häkä asiakkaille, joiden medialukutaito ei ole kauhean korkea ja ihan tälleen arjessani toimin tosi paljon kansainvälisten tuotantoyhtiöiden kanssa, muun muassa grafiikan ja grafiikan presentaation tiimoilta. Ja sehän on ihan enemmän kuin, sanoisin ehkä, että noin puolet sisällöistä tulee tällä hetkellä jo tekoälyn tuottamana, ja se näkyy ihan siinä tuotteessa. Ja se, että pystytään tehostamaan se prosessi tuommoisessa kontekstissa tosi tehokkaaksi ilman, että se rahallinen hyöty jää niille tekijöille tai edes siihen maahan, missä se työ tehdään, niin se tuntuu vähän kohtuuttomalta ja huonolta ajatukselta, josta palaan takaisin sitten tuohon ensimmäisen teokseni nimeen, että niin kuin se itselle on alusta asti tuntunut tämmöinen työkalu niin vaaralliselta, koska me ihmiset ollaan niin, kai me ollaan sitten ehkä niin mukavuuden haluisia, että pyritään ennemmin siihen, että saadaan nopeasti se hyvä tulos sen sijasta, että nähdään sitä vaivaa, ja tämmöinen työkalu ei taatusti tule lisäämään ihmisten resilienssiä siihen, että jaksetaan painaa niiden vaikeiden hetkien läpi ja oikeasti opetella soittaa niitä instrumentteja.